Noin. Oi, hyvä. Hyvä, vielä tiukalla. Hyvä. Hyvä. Noin. Paujo. Niin. Oh, Hyvä. hyvä. Yes. Oh, ja vielä tiukalla. Yeah. Hyvä. Oh, oh. Yeah. Hyvä. Ah. Hyvä. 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 Yes. Hyvä. Tuvaa sä nyt siihen. Niin pääsee ohjaaja tuohon. Hyvä. Hieno. Hyvä. Yes. Noin. Hyvä. Noin. Joo. Hyvä. Nyt nostat ylös. Irti. Ei! Kuuntelet ohjeita. Kaksi kättä. Nosta jalat ylös. Hyvä. Hyvä. Ja laske. Hyvä. Oi. Noin. Nytkö löytyi jutun juoni? No niin. Hyvä. Hyvä. Elä koskemia. Ei huppaa. Ja. Oi, hyvä. Ja nyt käsi siihen. Helmaa. Noin. Wow. Hyvä. Hyvä. Ja taas nosta jalat ylös. Hyvä. Käsi alle. Takaisin. Hyvä. Ja käsi valjaaseen ja viet ylhäälle. Hyvä. Siinä on oikein irrotuksen katsomaan. Hyvä. Noin. Taitavaa. Kestikö sun hetki tajua, mitä ollaan tekemässä? Mitä käännät tänne minun mukaan? Joo, no käsi. Hyvä. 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 Ja taas käsi. Aha, ei laske. Hyvä. Oli vielä pikkuisen käsi pois. Hyvä. Noin. Hyvä. Hyvä. Oi. Hyvä. Hyvä. Tavoittele nyt kunnolla. Hyvä. Noin. Hyvä. Hyvä. Noin. Nosta ylös. Hyvä. Noin. Nyt käsi sinne valjaaseen. Viet sitä. Hyvä. Sitten käännetään pois sieltä, kun on mielenkiinto. Hyvä. Hyvä. Noin. Nyt kun vielä sulle merkin kohta, niin sit annat sen niin sanotun irrotuskäskyn. Annetaan Herran nauttia. Joo, ja noihin niin kuin sieltä saa reagoida. Niin se oppii. Aika kiva reagoida jokaisesta. Hyvä. Sitten ruvetaan tekemään siitä vaihtamisesta mietintää. Hyvä. Noin. Hyvä. Ja nyt sanot sitten Irti. Hyvä. Noin. Alle. Meet alle. Hyvä. Joo. Vielä. Potkaisesti kyllä. Hyvä. Noin. Hyvä. Anna olla.